Tärkeimmät sanani koko vuodelta. Tänään teemme jotain erityistä, koska vuosi tuntuu pitkältä tarinalta, kun sen muuttaa sanoiksi. Näytän sinulle vuoden 12 lempisanaa, selitettynä hyvin yksinkertaisesti aloittelijoille. Kirjoitin jokaisesta kuukaudesta yhden sanan, joka sopii kyseiseen kuukauteen ja jonka Suomessa kuulee usein. Selitän jokaisen sanan hyvin helpoilla lauseilla ja kerron sitten pienen arkitarinan, jotta tunnet sanan etkä vain ymmärrä sitä. Näin opit suomea rauhassa ja luonnollisesti, ja kuunnellessa voit nähdä mielessäsi kuvia kuin elokuvassa. Tammikuu. Uuden vuoden lupaus. Ensimmäinen sanamme on uuden vuoden lupaus. Uuden vuoden lupaus on suunnitelma uutta vuotta varten. Monet ihmiset tekevät tämän suunnitelman heti tammikuun alussa. Uuden vuoden lupaus tarkoittaa, että haluaa muuttaa jotakin elämässään. Haluamme aloittaa jotain uutta tai parantaa jotain vanhaa. Suomessa monet puhuvat tammikuussa lupauksistaan. Tyypillisiä lupauksia ovat esimerkiksi enemmän liikuntaa, terveellisempi ruoka tai uuden kielen opiskelu. Sana lupaus tarkoittaa, että päättää lujasti jotain. Se on enemmän kuin toive. Lupaus on tietoinen päätös. Pienessä tarinassani on kylmä tammikuun aamu. Ulkona on yhä pimeää, vaikka kello on jo 7. Seison keittiössä ja keitän teetä. Kun vesi kuumenee, ajattelen uutta vuotta. Vanha vuosi on ohi. Mietin asioita, jotka olivat hyviä, ja asioita, jotka olivat vaikeita. Sitten ajattelen uutta vuotta. Kysyn itseltäni, mitä haluan tehdä toisin. Istun pöydän ääreen ja otan lapun. Kirjoitan hitaasti yhden lauseen. En kirjoita monta sanaa. Kirjoitan vain. Uuden vuoden lupaukseni on oppia suomea säännöllisesti. Luen lauseen vielä kerran. Lause tuntuu rauhalliselta. Se tuntuu mahdolliselta. Kiinnitän lapun jääkaappiin. Myöhemmin päivällä tulen väsyneenä kotiin. Minulla on vähän energiaa, enkä oikeastaan jaksa enää opiskella. Sitten näen lapun. Luen uuden vuoden lupaukseni uudestaan. Päätän opiskella vain 10 minuuttia. Istun alas ja kuuntelen suomea. 10 minuutin jälkeen lopetan. Olen tyytyväinen. Seuraavana päivänä teen saman. Opiskelen lyhyesti, mutta säännöllisesti. Näin uuden vuoden lupaus tulee osaksi arkeani. Sana arki tarkoittaa tavallista elämää, siis työtä, kotia ja rutiinia. Lupaus toimii paremmin, kun se sopii arkeen. Tarinassani huomaan muutaman viikon jälkeen, että jokin on muuttunut. Ajattelen useammin suomeksi. Ymmärrän lyhyitä lauseita. Lupaukseni ei ole näyttävä, mutta se on vakaa. Siksi tämä sana sopii tammikuuhun niin hyvin. Tammikuu on rauhallinen, kylmä ja uusi. Aloitamme hitaasti. Uuden vuoden lupauksen ei tarvitse olla täydellinen. Sen täytyy olla rehellinen. Ja tämä sana auttaa sinua puhumaan suunnitelmista, tavoitteista ja uudesta alusta helpolla suomella. Helmikuu. Laskiainen. Seuraava sanamme on laskiainen. Laskiainen on suuri talvijuhla, joka on Suomessa monille tärkeä. Erityisen elävä laskiainen on kaupungeissa kuten Helsinki, Turku tai Tampere. Laskiainen on yleensä helmikuussa. Tällöin monet ihmiset laskevat mäkeä ja syövät laskiaispullaa. He juovat lämmintä kaakaota ja viettävät aikaa yhdessä. Sana laskiainen kuvaa siis aikaa, jolloin arki pysähtyy hetkeksi. Monet pukeutuvat värikkäisiin talvivaateisiin, kuten haalareihin, pipoihin ja kaulahuiveihin. Haalari on lämmin vaate, joka suojaa kylmältä mäessä. Laskiainen on äänekäs, värikäs ja iloinen, aivan toisenlainen kuin rauhallinen tammikuu. Pienessä tarinassani olen helmikuussa kaupungissa, jossa vietetään laskiaista. Ulkona on kylmä, mutta kadut ovat täynnä väkeä.
kävelen hitaasti keskustassa ja näen kaikkialla värejä. Ihmiset nauravat, vilkuttavat ja huutavat iloisia sanoja toisilleen. Kuulen kovaa, nopeaa musiikkia pienistä kaiuttimista. Tavallisesti kaupunki on talvella hiljainen, mutta tänään kaikki on toisin. Jään seisomaan ja seuraan pulkkakulkuen etenemistä. Kulkue on ryhmä ihmisiä, jotka liikkuvat yhdessä kadulla. Kulkuetta vetävät lapset ja aikuiset, joilla on värikkäät pulkat. He heittävät karkkeja mäen varrella seisoville lapsille. Karkkeja ovat esimerkiksi karamellit tai pienet suklaapalat. Lapset juoksevat eteen ja keräävät karkit maasta. Hymyilen, koska tunnelma on niin kevyt. Vieressäni seisoo mies hassupipo päässä. Hän sanoo jotain minulle. En ymmärrä kaikkea, mutta kuulen toistuvasti sanan laskiainen. Kysyn, mitä tänään tarkalleen tapahtuu. Hän selittää hitaasti, että laskiainen on aika, jolloin juhlitaan yhdessä ja unohdetaan arki. Nyökkään ja toistan sanan hiljaa. Laskiainen. Myöhemmin menen pienelle kojulle ja ostan jotain lämmintä juotavaa. Koju on pieni myyntipaikka kadulla. Pidän kuppia kädessäni ja tunnen lämmön. Ympärilläni ihmiset seisovat tiiviisti yhdessä. Tiiviisti tarkoittaa, että heidän välissään on vähän tilaa. Silti kukaan ei tunnu stressaantuneelta, kaikki ovat rentoja. Huomaan, että laskiainen ei ole pelkkä bile. Laskiainen on myös sosiaalinen juhla. Ihmiset, jotka eivät tunne toisiaan, juttelevat keskenään. Nauretaan yhdessä, vaikka sanoja on vähän. Illalla kävelen kotiin. Jalkani ovat väsyneet, mutta pääni on kevyt. Ajattelen, miten erilaisia kuukaudet voivat olla. Tammikuu oli hiljainen ja mietteliäs. Helmikuu on äänekäs ja avoin. Sana laskiainen auttaa sinua ymmärtämään tämän erityisen ajan Suomessa. Voit sanoa helppoja lauseita, kuten helmikuussa on laskiainen. Menen laskiaisena pulkkamäkeen. Laskiainen on värikäs ja äänekäs. Tämän sanan avulla voit puhua kulttuurista, juhlasta ja tunteista. Siksi laskiainen on lempisanani helmikuulle. Maaliskuu, kevät. Seuraava sanamme on kevät. Kevät on vuoden aika ja tulee talven jälkeen. Suomessa kevät alkaa usein maaliskuussa. Monet liittävät kevääseen uuden elämän, enemmän valoa ja paremman mielialan. Keväällä päivät pitenevät ja aamulla valo tulee aikaisemmin. Aurinko näyttäytyy useammin, vaikka joskus on vielä kylmä. Sana kevät kuvaa siis paitsi kalenteriaikaa, myös tunnetta. Monet tuntevat keväällä olonsa kevyemmäksi ja motivoituneeksi. Pienessä tarinassani on maaliskuun päivä. Aamulla on vielä viileää, joten laitan takin ennen kuin lähden ulos. Ilma tuntuu raikkaalta. Kävelen katua pitkin ja huomaan pieniä muutoksia. Puiden oksilla näen silmuja. Silmut ovat pieniä kohtia, joista myöhemmin kasvaa lehtiä tai kukkia. Kuulen lintujen laulavan. Talvella kuulin niitä harvoin, mutta nyt ne ovat taas täällä. Hidastan askeltani, koska haluan nauttia äänistä. Matkalla näen ihmisiä ilman paksuja takkeja. Jotkut käyttävät vain kevyttä takkia. Se kertoo minulle, että kevät on alkanut. Myöhemmin istun puistoon. Puisto ei ole vielä vihreä, mutta ensimmäiset värit näkyvät jo. Lapset leikkivät leikkipaikalla ja vanhemmat ihmiset istuvat penkeillä ja juttelevat. Suljen hetkeksi silmät ja annan auringon paistaa kasvoilleni. Päivä ei ole kuuma, mutta aurinko tuntuu miellyttävältä. Mietin, kuinka pitkä ja pimeä talvi oli. Nyt kaikki tuntuu avoimemmalta. Sana toivo sopii hyvin tähän hetkeen. Toivo tarkoittaa, että katsoo tulevaisuuteen positiivisesti. Kevät antaa monille ihmisille toivoa. Iltapäivällä menen ostoksille. Kaupoissa näen eri tavaroita kuin talvella. Tarjolla on kevyempiä vaatteita ja tuoretta ruokaa.
Tuore tarkoittaa, että jokin on uutta eikä vanhaa. Ostin hedelmiä ja päätin viettää enemmän aikaa ulkona. Illalla tapaan ystävän. Kävelemme ja puhumme suunnitelmista. Sanomme lauseita kuten keväällä haluan olla enemmän ulkona tai kevät tuo hyvän mielen. Nämä lauseet ovat yksinkertaisia, mutta hyvin tyypillisiä. Tarinassani menen myöhemmin kotiin ja avaan ikkunan. Päästän raikasta ilmaa huoneeseen. Kuulen kaupungin, mutta se tuntuu tavallista hiljaisemmalta. Huomaan, ettei kevät ala äänekkäästi. Se tulee hitaasti, askel askeleelta. Siksi kevät on täydellinen sana maaliskuulle. Maaliskuu on siirtymäaikaa. Se ei ole enää talvi, mutta ei vielä kesä. Sanalla kevät voit puhua säästä, tunteista ja muutoksista. Sana on helppo, mutta siihen mahtuu paljon merkitystä. Siksi kevät on lempisanani maaliskuun kuukaudelle. Huhtikuu, sade. Seuraava sanamme on sade. Sade on vettä, joka putoaa pilvistä. Suomessa sataa usein, mutta huhtikuussa siitä puhutaan paljon. On olemassa sanonta, huhtikuu on hullu. Se tarkoittaa, että huhtikuun sää vaihtuu nopeasti. Välillä paistaa aurinko, sitten sataa äkkiä ja pian taivas on taas sininen. Sana sade sopii hyvin tähän kuukauteen, koska ihmiset oppivat elämään nopeiden muutosten kanssa. Sade ei ole arjessa erikoinen, mutta se vaikuttaa mieleen, vaatteisiin ja suunnitelmiin. Pienessä tarinassani on huhtikuinen aamu. Katson ikkunasta ja näen harmaita pilviä. Kuulen sateen putoavan katolle ja tielle. Laitan takin päälle ja otan sateenvarjon. Sateenvarjo on esine, joka suojaa sinua sateelta. Kun lähden ulos, sataa vain kevyesti. Ilma tuoksuu raikkaalta. Menen töihin ja ajattelen, että sade on oikeastaan miellyttävä. Se ei ole kylmä, vaan pehmeä. Tunnin kuluttua sade loppuu. Aurinko tulee esiin ja kaikki kiiltää. Kadut ovat märkiä ja puut näyttävät vihreämmiltä. Keskipäivällä alkaa taas yhtäkkiä sataa. Nauran, koska sää muuttuu niin nopeasti. Työkaveri sanoo, tyypillistä huhtikuuta. Ymmärrän heti, mitä hän tarkoittaa. Iltapäivällä menen ostoksille. Minulla ei ole enää sateenvarjoa, koska aurinko paistaa. Yhtäkkiä sade alkaa uudelleen. Juoksen muutaman askeleen ja menen katon alle. Siellä seisoo jo muita ihmisiä. Katsomme toisiamme ja hymyilemme. Kukaan ei ole oikeasti vihainen. Huhtikuun sade ei yllätä ketään. Odotamme hetken, kunnes sade heikkenee. Odottaa tarkoittaa, että ei tee mitään ja aika kuluu. Muutaman minuutin kuluttua jatkan matkaa. Illalla olen kotona. Kuulen sateen taas ikkunaa vasten. Istun sohvalle ja teen kupin teetä. Tee on lämmin juoma, jota monet juovat, kun ulkona on koleaa. Kolea tarkoittaa, että sää ei ole mukava. Tunnen silti oloni rauhalliseksi. Sade tekee illasta hitaamman. Mietin, että sade on tärkeä. Ilman sadetta kasvit eivät kasva. Sade auttaa kevättä. Sanaa sade voi käyttää monissa helpoissa lauseissa. Voi sanoa sataa. Tänään tulee paljon sadetta. Pidän sateesta. Tai sateen takia pysyn kotona. Nämä lauseet ovat hyödyllisiä aloittelijalle. Tarinassani huomaan, että huhtikuun ei tarvitse olla täydellinen. Se on vaihteleva, mutta elävä. Sade kuuluu siihen. Siksi sade on lempisanani huhtikuulle. Se näyttää, miten Suomessa puhutaan säästä ja miten opitaan hyväksymään muutokset. Toukokuu, pyhäpäivä. Seuraava sanamme on pyhäpäivä. Pyhäpäivä on päivä, jolloin moni ei tee töitä. Suomessa on useita pyhiä ja moni niistä on toukokuussa. Esimerkiksi vapunpäivä tai helatorstai. Pyhäpäivänä toimistot ovat usein kiinni, monet kaupat suljettu ja ihmisillä on enemmän aikaa. Sana pyhäpäivä on tärkeä, koska se näyttää, miten työ ja vapaa järjestyvät Suomessa. Pyhäpäivä ei ole vain vapaa päivä.
Pyhäpäivällä on usein erityinen syy tai merkitys. Pienessä tarinassani on toukokuinen aamu. Herään ja huomaan, että kaikki on tavallista rauhallisempaa. Ulkona ajaa vähemmän autoja. En kuule naapurien herätyskelloja. Katson puhelinta ja näen, että tänään on pyhä päivä. Minun ei tarvitse mennä töihin. Jään hetkeksi sänkyyn ja nautin hiljaisuudesta. Myöhemmin nousen ja teen itselleni aamupalan. Yleensä syön nopeasti, mutta tänään otan aikaa. Avaan ikkunan ja päästän raikasta ilmaa sisään. Toukokuun sää on leuto. Leuto tarkoittaa, ettei ole kylmä eikä kuuma. Kuulen linnut ja näen ihmisiä kävelemässä ulkona. Monella on kevyt vaatetus. Puolen päivän aikaan tapaan ystäviä. Olimme kirjoittaneet aiemmin ja sopineet tapaamisen. Sopia tarkoittaa, että suunnittelee ajan yhdessä. Tapaamme toisemme puistossa. Puisto on täynnä ihmisiä, mutta ei meluisa. Perheet istuvat vilteillä. Lapset leikkivät. Jotkut lukevat tai makaavat vain nurmella. Istun joukkoon ja juttelemme. Kukaan ei katso kelloa koko ajan. Pyhäpäivä tuntuu erilaiselta kuin viikonloppu. Viikonloppuna ajatellaan usein jo maanantaita. Pyhäpäivänä ajatellaan vain tätä päivää. Iltapäivällä kävelemme pienen lenkin. Kävely tarkoittaa hidasta liikkumista ilman tarkkaa määrän päätä. Puhumme yksinkertaisista asioista. Säästä. Kesän suunnitelmista. Huomaan, että pyhäpäivä avaa tilaa päähän. Illalla menen kotiin. En ole stressaantunut, vaan miellyttävän rauhallinen. Teen jotain yksinkertaista ruokaa ja istun pöytään. Ulkona hämärtyy hitaasti, ei yhtä aikaisin kuin talvella. Mietin, miten tärkeitä pyhäpäivät ovat. Ne antavat vuodelle rakennetta. Ne tarjoavat taukoja. Sanaa pyhäpäivä on helppo käyttää. Voi sanoa, tänään on pyhäpäivä. Huomenna on pyhäpäivä. Pyhäpäivinä en tee töitä. Nämä lauseet ovat helppoja, mutta hyvin tyypillisiä. Tarinassani huomaan, että toukokuu olisi erilainen ilman pyhiä. Toukokuu on kuukausi, jolloin vuosi kiihtyy. Pyhäpäivät hidastavat tätä vauhtia. Siksi pyhäpäivä on lempisanani toukokuulle. Se sopii kuukauteen, koska se kuvaa rauhaa, aikaa ja yhteistä elämää. Kesäkuu, kesä. Seuraava sanamme on kesä. Kesä on vuoden aika ja alkaa Suomessa kesäkuussa. Monet odottavat kesää pitkään, koska päivät ovat hyvin pitkiä ja iltaisin on valoisaa. Kesä tarkoittaa lämpöä, valoa ja enemmän aikaa ulkona. Kesällä ihmiset käyttävät kevyempiä vaatteita. Paksuja takkeja ei enää tarvita. Monet tuntevat olonsa kesällä aktiivisemmaksi ja vapaammaksi. Sana kesä sopii kesäkuuhun hyvin, koska silloin tuntuu, että vuosi on avoinna edessä. Pienessä tarinassani on kesäkuinen päivä. Herään aikaisin, mutta on jo valoisaa. Aurinko paistaa ikkunan läpi, nousen ja huomaan heti, että on lämmintä. Puin kevyen teepaidan ja avaan ikkunan. Raikasta ilmaa virtaa sisään. Raikas tarkoittaa, että ilma on miellyttävä ja tuoksuu hyvältä. Ulkona kuulen ääniä ja polkupyöriä. Monet ihmiset ovat jo liikkeellä. Astun ulos ja tunnen auringon ihollani. Kadut näyttävät erilaisilta kuin talvella. Ihmiset viipyvät ulkona pidempään. Kahvilat laittavat pöytiä terassille. Aamupäivällä teen töitä, mutta huomaan, että mieleni on parempi kuin pimeinä päivinä. Lounastauolla menen ulos. Istun penkille varjoon. Varjo on paikka, johon aurinko ei paista suoraan. Juon vettä ja katselen ihmisiä. Jotkut nauravat, jotkut soittavat, jotkut vain istuvat. Iltapäivällä tapaan ystäviä. Kävelemme yhdessä, vaikka on lämmintä. Puhumme lomasuunnitelmista. Loma tarkoittaa aikaa, jolloin ei tehdä töitä ja matkustetaan tai levätään. Monet suunnittelevat lomansa kesälle. Illalla kaupunki hiljenee vähitellen, mutta on yhä valoisaa pitkään. Menen kotiin, syön jotain kevyttä
ja istun myöhemmin vielä parvekkeelle. Taivas on sininen ja kirkas. Mietin, miten erilaiselta kesä tuntuu. Kesä pidentää päiviä, ei vain kellossa, vaan myös tunteessa. Tuntuu, että aikaa on enemmän. Sanaa kesä voi käyttää monissa helpoissa lauseissa. Voi sanoa, pidän kesästä. Kesällä on lämmintä. Kesällä olen paljon ulkona. Nämä lauseet ovat hyvin tyypillisiä ja helppoja oppia. Tarinassani huomaan, että kesä alkaa kesäkuussa, ei helteellä vaan valolla. Kesäkuu on alku tälle avoimelle ajalle. Siksi kesä on lempisanani kesäkuulle. Se edustaa energiaa, keveyttä ja tunnetta, että kaikki on mahdollista. Heinäkuu, helle. Seuraava sanamme on helle. Helle tarkoittaa, että on hyvin lämmintä, usein liiankin lämmintä. Suomessa puhutaan heinäkuussa paljon helteestä, koska se on tavallisesti vuoden kuumin kuukausi. Lämpötila nousee, aurinko paistaa voimakkaasti ja monet tuntevat olonsa hitaammaksi kuin normaalisti. Helle ei kuvaa vain säätä, vaan myös kehon tuntemusta. Kun on helle, hikoilee nopeammin, juo enemmän vettä ja liikkuu vähemmän. Pienessä tarinassani on heinäkuinen päivä. Herään aamulla ja jo ennen nousua tunnen helteen huoneessa. Ilma on paikoillaan. Paikoillaan tarkoittaa, että ilma ei juuri liiku. Avaan heti ikkunan, mutta ulkona on yhtä lämmintä. Puen kevyet vaatteet ja mietin, miten vietän päivän. Tiedän, että pitää ottaa rauhallisesti. Aamupäivällä käyn nopeasti kaupassa. Jo muutaman minuutin jälkeen tunnen auringon päässäni. Kadut ovat tavallista kirkkaammat. Monilla on aurinkolasit ja lyhyet vaatteet. Aurinkolasit suojaavat silmiä voimakkaalta valolta. Kävelen tietoisesti hitaasti, koska helle vie energiaa. Jokaisessa kulmassa näen ihmisiä vesipullojen kanssa. Vesi on heinäkuussa erityisen tärkeää. Puolen päivän aikaan menen kotiin. Suljen ikkunat ja lasken kaihtimet alas. Kaihtimet ovat suojat, jotka pitävät valon ja lämmön ulkona. Istun pöydän ääreen ja juon ison lasin vettä. Tunnen, kuinka kehoni rauhoittuu vähitellen. Iltapäivällä teen vähän töitä, mutta pidän useita taukoja. Tauko on lyhyt hetki, jolloin ei tehdä mitään, jotta palautuu. Helle pakottaa kuuntelemaan omaa kehoa. Myöhään iltapäivällä ilma muuttuu hieman miellyttävämmäksi. Menen ulos ja tapaan ystäviä puistossa. Istumme puun varjossa. Puhumme hiljaa ja liikumme vähän. Kukaan ei halua kävellä paljon. Nauramme sille, kuinka raskas helle on. Joku sanoo, tänään on todella kuuma. Toistan sanan mielessäni, helle. Se sopii täydellisesti. Illalla ilma viilenee hitaasti. Viilentyä tarkoittaa, että tulee vähemmän lämmintä. Lähden kävelylle, koska liikkuminen on taas mahdollista. Kaupunki tuntuu rauhallisemmalta. Monet ihmiset tulevat ulos vasta nyt. Tarinassani huomaan, ettei helle ole pelkästään epämiellyttävää. Se muuttaa päivän rytmin. Elää hitaammin, tietoisemmin. Sanaa helle voi käyttää hyvin helposti. Voi sanoa, tänään on kova helle. En pidä helteestä. Helleen vuoksi pysyn kotona. Nämä lauseet ovat hyödyllisiä aloittelijalle. Heinäkuu Suomessa on vahvasti helteen sävyttämä. Siksi helle on lempisanani tälle kuulle. Se selittää paitsi sään myös tunteen, jonka monet kokevat heinäkuussa. Elokuu. Loma. Seuraava sanamme on loma. Loma tarkoittaa aikaa, jolloin ei tehdä työtä ja levätään. Suomessa elokuu on monelle yhä tyypillinen lomakuukausi. Monissa firmoissa on hiljaisempaa, osa toimistoista on lähes tyhjä. Loma ei ole pelkkää matkustamista. Loma on ennen kaikkea tauko arjesta. Arki on tavallista elämää työn, aikataulujen ja velvollisuuksien kanssa. Lomalla on enemmän aikaa ja vähemmän painetta. Pienessä tarinassani on elokuinen aamu.
Herään ilman herätyskelloa. Se on minulle jo merkki, että on loma. Jään vielä hetkeksi makuulle ja kuuntelen ulkoa ääniä. Ikkunat ovat auki ja kuulen lintuja ja kaukaisia ääniä. Nousen ja teen rauhassa aamiaisen. En katso heti puhelinta. Yleensä tarkistan uutiset heti aamulla, mutta lomalla otan aikaa. Myöhemmin menen ulos. Minulla ei ole tarkkaa suunnitelmaa päivälle. Ilman suunnitelmaa tarkoittaa, että en ole päättänyt mitään varmaa. Kävelen hitaasti kaupungin läpi. Monet liikkeet ovat vielä kiinni. Kadut tuntuvat tavallista tyhjemmiltä. Huomaan, että muillakin on loma. Jotkut menevät rautatieasemalle matkalaukkujen kanssa. Matkalaukku on laukku vaatteille, kun matkustaa. Toiset istuvat kahviloissa ja juovat kahvia. Istun mukaan ja tilaan juotavaa. Istun pitkään ja katselen vain. Kukaan ei käske minua jatkamaan matkaa. Iltapäivällä menen ehkä järvelle tai jään vain kotiin. Järvi on iso vesialue, usein uimiseen tai lepäämiseen. Päätän spontaanisti. Spontaanisti tarkoittaa, etten päätä paljoa etukäteen. Huomaan, että pääni rauhoittuu. Ajatukset, jotka yleensä ovat kovia, hiljenevät. Illalla tapaan ystäviä. Puhumme siitä, millainen lomamme on. Osa on matkustanut, toiset ovat pysyneet kotona. Matkustaa tarkoittaa mennä toiseen paikkaan, usein kauas. Huomaan, että loma on jokaiselle eri asia. Joillekin loma on liikettä ja uusia paikkoja. Toisille loma on lepoa ja kotonaoloa. Sanaa loma on helppo käyttää. Voi sanoa, minulla on loma, olen lomalla. Elokuussa pidän lomaa. Nämä lauseet ovat hyvin tyypillisiä ja tärkeitä Suomen arjessa. Tarinassani menen myöhemmin kotiin ja istun parvekkeelle. Ilma on lämmin, mutta ei enää niin kuuma kuin heinäkuussa. Kuuntelen kaupunkia ja ajattelen, kuinka tärkeä loma on. Loma antaa etäisyyttä. Etäisyys tarkoittaa, että näkee asiat toisesta kulmasta. Loman jälkeen arki tuntuu usein erilaiselta. Ihminen on levännyt. Levännyt tarkoittaa, että on uutta energiaa. Siksi loma on lempisanani elokuulle. Se sopii täydellisesti tähän kuukauteen, koska se kuvaa rauhaa, vapautta ja aikaa itselle. Syyskuu, syksy. Seuraava sanamme on syksy. Syksy on vuoden aika ja alkaa Suomessa syyskuussa. Syksy tulee kesän jälkeen ja tuo hiljalleen muutoksia. Päivät lyhenevät, illat viilenevät ja ilma tuntuu erilaiselta. Sana syksy kuvaa paitsi säätä myös mielialan muutosta. Monet huomaavat syyskuussa, että kesä on ohi ja arki voimistuu taas. Pienessä tarinassani on syyskuinen aamu. Avaan ikkunan ja tunnen heti viileän ilman. Se on raikas, mutta ei kylmä. Raikas tarkoittaa, että ilma on kirkas ja miellyttävä. Puin ensimmäistä kertaa viikkoihin kevyen takin. Tämä pieni yksityiskohta kertoo minulle, että syksy alkaa. Kadulla näen lehtiä maassa. Ne ovat keltaisia ja ruskeita. Puut vaihtavat hitaasti väriä. Kesällä ne olivat vihreitä, nyt ne näyttävät erilaisilta. Menen töihin ja huomaan, että kaupunki on taas vilkkaampi. Monet ovat palanneet lomilta. Junat ovat täysiä, kadut äänekkäämpiä. Arki palaa. Arki tarkoittaa taas työtä, aikatauluja ja määrättyjä aikoja. Lounastauolla menen ulos. Aurinko paistaa, mutta se on heikompi kuin kesällä. Istun penkille ja seuraan ihmisiä. Monella on jo pitkät housut. Kuulen keskusteluja uusista projekteista ja suunnitelmista. Syksy on monelle uuden alun aikaa. Lapset palavat kouluun. Opiskelijat aloittavat uuden lukukauden. Lukukausi on ajanjakso yliopistossa. Iltapäivällä sataa kevyesti. Vedän takin tiukemmalle ja kävelen hitaammin. Syksyn sade tuntuu erilaiselta kuin keväällä. Se on rauhallisempi ja tasaisempi. Illalla olen kotona. Teen itselleni lämmintä ruokaa. Lämmin ruoka tuntuu erityisen hyvältä syksyllä.
Istun ikkunan ääreen ja näen, kuinka ulkona pimenee nopeammin. Laitan lampun päälle ja huoneesta tulee kodikas. Kodikas tarkoittaa, että tuntee olonsa mukavaksi ja turvalliseksi. Mietin, ettei syksyn tarvitse olla surullinen kuukausi. Se on vain erilainen. Se kutsuu hidastamaan ja järjestämään uudestaan. Sanaa syksy on helppo käyttää. Voi sanoa, syksyllä tulee kylmempää. Pidän syksystä. Syksy alkaa syyskuussa. Nämä lauseet ovat yksinkertaisia, mutta hyvin tyypillisiä. Tarinassani huomaan, että syksy auttaa minua löytämään taas rakennetta. Rakenne tarkoittaa järjestystä arjessa. Kesän vapauden jälkeen tämä rakenne tuntuu hyvältä. Siksi syksy on lempisanani syyskuulle. Se sopii kuukauteen, koska se kuvaa muutosta, siirtymää ja uutta rytmiä. Lokakuu. Kotoilu. Seuraava sanamme on kotoilu. Kotoilu on hyvin tärkeä sana suomen kielessä. Se kuvaa tunnetta, ei esinettä. Kotoilu tarkoittaa, että tunnet olosi mukavaksi, turvalliseksi ja rennoksi. Usein kotoiluun kuuluu rauha, lämpö ja miellyttävä ympäristö. Lokakuu sopii tähän sanaan hyvin, koska ulkona kylmenee ja monet palaavat sisälle. Lokakuussa tulee pimeää aikaisin ja ihmiset viettävät enemmän aikaa kotona. Pienessä tarinassani on lokakuinen ilta. Tulen kotiin ja ulkona on jo pimeää, vaikka ilta on vasta alussa. Sataa hiljaa ja ilma on viileä. Suljen oven ja tunnen heti eron ulko- ja sisäilman välillä. Asunnossa on lämmintä. Riisun kengät ja ripustan takin. Sytytän pienen lampun. Valo on pehmeä, eikä liian kirkas. Istun sohvalle ja vedän peiton jalkojeni päälle. Peitto on iso kangas, joka pitää lämpimänä. Teen itselleni teetä. Tee on lämmin juoma, jota monet juovat, kun ulkona on kylmä. Pidän kuppia 2 kädellä ja tunnen lämmön. Tässä hetkessä tunnen kotoilun. Kuuntelen hiljaista musiikkia tai olen vain vaiti. Kotoilu ei tarkoita, että pitäisi tehdä jotain erityistä. Kotoilu tarkoittaa, että ottaa aikaa, eikä ole pakko mitään. Myöhemmin luen kirjaa tai katson ikkunasta. Ulkona näen märät kadut ja syyslehtiä. Sisällä tunnen oloni suojatuksi. Suomessa puhutaan syksyllä usein kotoilusta. Sanotaan esimerkiksi, tykkään kotoilla. Tai tänä iltana aion kotoilla. Näitä lauseita kuulee lokakuussa usein. Kotoilu voi olla myös yhdessä muiden kanssa. Tarinassani ystävät tulevat myöhemmin käymään. Istumme yhdessä, puhumme rauhallisesti ja nauramme hiljaa. Kukaan ei katso kelloa. Kenelläkään ei ole stressiä. Juomme jotain lämmintä ja vain istumme. Sanakutsu sopii tänne hyvin. Kutsu tarkoittaa, että pyydät muita luoksesi. Rento kutsu ei ole äänekäs eikä suuri. Se on yksinkertainen. Lokakuussa syntyy paljon tällaisia hetkiä. Kesä on ohi ja talvi ei ole vielä täällä. Lokakuu on välissä. Juuri siksi kotoilu on silloin erityisen tärkeää. Sanaa kotoilu on vaikea kääntää, mutta sen voi tuntea. Aloittelijalle se on kaunis sana, koska se näyttää, että suomi ei ole vain käytännöllinen, vaan myös tunnepitoinen. Voi sanoa, rakastan kotoilua, tai ilta on kotoisa. Tarinassani huomaan, että lokakuu olisi raskas ilman kotoilua. Päivät lyhenevät, mutta kotoilu tekee niistä rauhallisia, ei surullisia. Siksi kotoilu on lempisanani lokakuulle. Marraskuu. Sumu. Seuraava sanamme on sumu. Sumu on sääilmiö. Sumu syntyy, kun ilma on kostea eikä näe kauas. Kaikki näyttää sumealta ja hiljaiselta. Suomessa marraskuu on usein sumuinen kuukausi. Päivät ovat lyhyitä, aurinko näkyy harvoin, ja monet aamut alkavat harmaana. Sana sumu sopii marraskuuhun, koska se kuvaa säätä ja tunnelmaa. Sumu hidastaa maailmaa
ja tekee sen hiljaiseksi. Pienessä tarinassani on marraskuinen aamu. Herään ja ulkona on yhä pimeää. Katson ikkunasta enkä näe juuri mitään. Vastapäiset talot näkyvät vain varjoina. Katu katoaa sumuun. Pukeudun ja menen ulos. Ilma on kylmä ja kostea. Kostea tarkoittaa, että ilma ei ole kuiva. Hengittäessä tunnen kylmyyden nenässäni. Kävelen hitaasti, koska näen huonosti. Autot ajavat varovasti. Äänet ovat vaimennetut. Vaimennettu tarkoittaa, että äänet ovat hiljaisempia ja pehmeämpiä. Kaikki tuntuu hitaammalta. Matkalla näen ihmisiä takeissa ja kaulahuiveissa. Huivi on vaate, jonka laitat kaulan ympärille, kun on kylmä. Kukaan ei puhu kovaa. Jokainen on omissa ajatuksissaan. Sumu tekee kaupungista rauhallisen. Myöhemmin saavun töihin. Sielläkin valo on pehmeää. Teen itselleni kahvin ja istun paikalleni. Kahvi on juoma, jota monet juovat herätäkseen. Tarvitsen tänään hieman enemmän aikaa päästäkseni vauhtiin. Ulkona oleva sumu tuntuu myös päässä. Sanaa sumu voi käyttää myös tunteen kuvaukseen. Kun sanotaan, päässä on sumua, tarkoitetaan, ettei ajattele selkeästi. Puolen päivän aikaan käyn hetken ulkona. Sumu on yhä paikallaan. Otan muutaman askeleen ja kuulen omat askeleeni maassa. Se on melkein meditatiivista. Meditatiivinen tarkoittaa, että jokin rauhoittaa ja järjestää ajatuksia. Iltapäivällä tulee hieman valoisampaa, mutta aurinko ei murtaudu läpi. Lähden kotiin, kun ulkona on taas pimeää. Marraskuun päivä tuntuu lyhyeltä. Kotona sytytän valon ja istun alas. Ajattelen, että sumussa on myös jotain hyvää. Se pakottaa hidastamaan. Pitkälle ei voi suunnitella. Näkee vain seuraavan askeleen. Askel tarkoittaa tässä pientä tekoa, ei vain jalkojen liikettä. Aloittelijalle sana sumu on kiinnostava, koska se on sekä konkreettinen että symbolinen. Voi sanoa, tänään on paljon sumua. Tai marraskuussa on usein sumua. Voi myös sanoa, tunnen oloni sumuiseksi. Tarinassani huomaan, ettei marraskuu ole kova ääninen kuukausi. Se on hiljainen ja vetäytyvä. Sumu sopii siihen täydellisesti. Se selittää, miksi tämä kuukausi tuntuu usein raskaalle, mutta myös rauhalliselle. Siksi sumu on lempisanani marraskuulle. Se auttaa ymmärtämään sään, tunnelman ja sisäisen tunteen tässä kuussa yhdellä helpolla sanalla. Joulukuuka joulun aika. Seuraava sanamme on joulun aika. Joulun aika on aika joulukuussa, jolloin arki muuttuu. Suomessa joulun aika alkaa usein jo kuun alussa ja päättyy pyhien jälkeen. Joulun aika ei ole vain juhla, vaan myös erityinen tunnelma. Päivät ovat lyhyitä, tulee aikaisin pimeää ja monet hidastavat elämää. Joulun aikaan näkee valoja ikkunoissa, kynttilöitä pöydillä ja koristeita kaduilla. Koriste tarkoittaa esineitä, jotka laitetaan esille, jotta tila olisi kauniimpi. Pienessä tarinassani on joulukuinen päivä. Menen ulos myöhään iltapäivällä ja on jo pimeää. Kadut näyttävät erilaisilta kuin kesällä. Monissa ikkunoissa palaa valoja. Osa on lämpimän keltaisia, toiset värikkäitä. Kävelen tavallista hitaammin, koska haluan ottaa aikaa. Kuulen hiljaista musiikkia kaupasta. Musiikki on rauhallista ja toistuu usein. Toistua tarkoittaa, että jokin tulee uudelleen samanlaisena. Se sopii hyvin joulun aikaan. Monet asiat ovat tuttuja ja palavat joka vuosi. Kävelen torin ohi, jossa on joulukuusi. Kuusi on suuri ja täynnä valoja. Ihmiset pysähtyvät ja katsovat. Kukaan ei tunge. Tunge tarkoittaa, että haluaa ohittaa nopeasti. Jouluna ihmiset ovat kärsivällisempiä. Myöhemmin menen kotiin. Riisun takin ja sytytän valot. Asunnossa on lämmintä. Istun pöytään ja teen itselleni lämpimän juoman. Lämmin tarkoittaa tässä, ettei juoma ole vain kuuma, vaan myös miellyttävä.
Katson ikkunasta ja näen tumman taivaan. Mietin kulunutta vuotta. Joulukuu on usein myös palautumisen aikaa. Palautuminen tarkoittaa, että ajattelee mennyttä. Kysyn itseltäni, mikä oli hyvää ja mikä vaikeaa. Ajattelen ihmisiä, joita tapasin, ja hetkiä, jotka olivat rauhallisia. Joulun aika kutsuu hiljentymään. Hiljentyä tarkoittaa, ettei ole äänekäs eikä kiireinen. Seuraavana päivänä tapaan perheen. Istumme yhdessä ja puhumme yksinkertaisista asioista. Kenelläkään ei ole isoja suunnitelmia. Ei ole kyse suorituksista. Suoritus tarkoittaa, että täytyy saavuttaa jotakin. Jouluna saa vain olla. Huomaan, että joulun aika antaa luvan ajatella hitaammin. Päivät ovat lyhyitä, mutta tuntuvat tiiviimmiltä. Tiivis tarkoittaa täällä, että päivä on täynnä merkitystä. Aloittelijalle sana joulun aika on hyvin hyödyllinen. Voi sanoa, pidän joulun ajasta. Joulun aikaan kaikki on rauhallisempaa. Joulun aika on joulukuussa. Nämä lauseet ovat helppoja, mutta hyvin tyypillisiä. Tarinassani huomaan, että joulukuu olisi vain pimeä, ilman joulun aikaa. Joulun aika tuo kuukauteen lämpöä ja tarkoitusta. Se yhdistää valon, rauhan ja läheisyyden. Siksi joulun aika on lempisanani joulukuulle. Se tiivistää, miltä vuoden loppu Suomessa tuntuu. Rauhalliselta, mietteliältä ja lämpimältä. Nyt olet tutustunut 12 lempisanaan vuodeltani 2025, yhteen jokaiselta kuukaudelta. Jokainen sana kuvaa tiettyä aikaa, tunnelmaa ja hetkeä arjessa Suomessa. Kun kuulet nämä sanat, voit kuvitella tilanteita ja tunnistaa tunteita. Juuri näin kielitaju kasvaa. Ota aikaa, kuuntele sanat vielä kerran ja muistele tarinoita. Sinun ei tarvitse opetella mitään ulkoa. Anna sanojen olla osa omaa vuottasi. Näin Suomi pysyy rauhallisena, elävänä ja lähellä sinua.